joo, se voi olla. Tulipa kiva kuva. On sitä ennenkin nuorten jukossa tässä kuulutuksessa päivänä. Muistatteko? Eihän tullut sitä reskautta mitään. Haku ei sitä on tekemään. Tässä on mitään. Tässä on paha niitä käsittelyä. Turat vaan siellä niin. Thank you.
Järkytyksestä. Kun niin paljon nostittiin. Niin. Kato 13 nyt. Kato, se oli 17, oli kärjestä perässä. Tippunut,
Oliko se Kirsi, joka meni? Hyvä Kirsi! Oli jo 22. 22. Joo. Sinne. Sinne. Kantaja nyt. Hyvä Jaana. Se on sun hommas nyt. Tänne täältä näkee hyvin.